Joo. Kyllä. Ja perkele, se kellokin on nyt yli 9, niin voisi olla tärkeä, että joku helvetin errori tuli tähän. Mä tuossa konetta laitan samalla, niin on tuossa niinku jotakin pieniä, mutta mun mielestä ei pitäisi. Vittu, kun ei osaa käsitellä TVD-levyjä, saatana, nykyajan vittu paska, vaan nyt on putsaa ja kerran koita. Vittu, mikä vittu paukkuu, selkä vittu nukkunut mahaltaan, kato, niin mulla on selkä ihan vittu jumissa. Niin iso maha, että menee selkäranka rusto vinoon. Rusto! No ei se muuta kohta enää oo. No. Oli diktaattori vittu paskaa kattoo, mutta no nyt kun se nyt toimii. Se äsken lähti jostain puolesta välistä toi tuolta liikkeelle. Niinku nytkin. Ja sitten tulee joku helvetin errori. Mä onks tää kone niin paska? Mä tais diktaattorit jäädä kattamatta. Mä pyydän huomenna rahat takaisin, saatana. Tai vaihdan levy. Ei helvetti. Mitäs mä nyt sitä teen? Mä en rupee googlettaa tota ollenkaan. Se on levyn vika vittu ja haistakaa rautakirja paska! Ja kattokaa niitä vitun pentyjä, kun ne vitu sormen perseensä vitu palauttelee niitä vitu videoita, ei kun vitu levyjä, että katso, tulee ehjänä. Saatana! Vittu!